Tervetuloa aurinkoiseen Kajaaniin ja Impilinnan frisbeegolf-radalle. Selostamossa meitä täällä on 2 ja minulla parina on Kanervon Matti Korven Kopseesta. Tervetuloa minunkin puolesta kaikille ja kiitoksia Kaisa. Täällä toisena juontajana on Kaisa Korhonen, OFS:n jäsen Oulusta, toimi kilpailujohtajana, mutta on lähtöisin Sotkamosta eli ihan naapurikunnasta. Näin olen. Ja Impilinnassa pelattiin viikonloppuna sekapari frisbeegolfin Suomen mestaruuksista ja tässä näettekin hienolla introvideolla juuri Impilinnan kartanoa, joka toimi meillä kilpailutoimistona. Kilpailu heitettiin aurinkoisessa kelissä, niin kuin Drone-kuvasta näkyy, ja hieman oli tuulta sen verran, että se viilensi pelaajia, mutta ei varmasti haitannut kenenkään heittoja. Ja finaalikierroksellehan me lähdetään todella jännittävässä tilanteessa. Tällä hetkellä ykkösparina on Vuorelan Veikkoja edustavat Aatu Kinnunen ja Netta Leppäaho +/- tuloksella. Ja sitten toiselta sijalta tähän kärkikorttiin meillä lähtee FGS-sankariheittäjä edustava Turkka Maisala ja hänen parinaan Tampereen Frisbee-seuran Niina Forssell ja heidän yhteistuloksensa +1. Tämän jälkeen jonkun verran on väliä 3. sijaan siellä Emilia Kallio ja Pekka Korhonen Siikaisten Sisun edustajina +7 tuloksessa. Mielenkiintoinen finaalikierros tulossa. Kyllä, mutta eiköhän tästä lähdetä heittoja katsomaan, että hellurei jo menoksi. Väylä numero 1, par 3, pikkusen oikealle taittavana, OP:ta vasemmalla ja oikealla. Tästä alkaa pikku 3 metrin pudotuskorille. Ja sieltä heitetään tällä väylällekin tyypillinen heitto, eli kämmen. Se on varsin varma väylä, kun löytyy kämmen heitto. Sinällään pitää olla varovainen, että ei heitä liian pitkälle, sillä melko pian korin jälkeen maa rupeaa viettämään kohti lampea. Ja se kyllä imee melko lailla sitten niitä kiekkoja. Tämä näyttää aika täydelliseltä tälle väylälle. Sieltä saatiinkin catchcamiin kuvaa ja se on noin 5 metrin putilla. Sitten saadaankin sieltä Niina avaamaan ykkösväylälle. Häneltä nähdään kämmeheittoa. Näyttäisi olevan midari kädessä, jos oikein tulkihin. Kyllä. Mitta on 73 metriä, eli tähän voi heittää jotain todella ylivakaata driveria tai midaria tai putteria, mikä tuntuu sopivalta, kunhan se vie riittävästi vain oikealle päin. Tuolla ihan oikealla puuston keskellä näkyy lippu liehumassa, että sinne asti pitää päästä. Tämä näyttää vähän leveältä. Kaikki avaukset oli sisällä. Siitä on hyvä jatkaa heittäjien kohti putteja. Sinällään tämä on toiseksi helpoin väylä. Eli putille ei yleensä jää paineita, mutta jos puttaa näin, niin eihän siinä mitään vaikeaa ole. Hienoa.
Täydellinen aloitus Niinalle ja Turkalle ykkösväylältä. Se oli birdie, eli 1 alle ihannetuloksen. Katsotaan, pystyykö Aatu vastaamaan. Ja siellä. Eli molemmille kärkikortin pelaajille ykkösväylältä -1, niin kyllä. Väylä numero 2. Veden ylitys, vesi OB:ta, ja tässä veteen joutunut heitto on pakotettu drop zone heitto. Täällä vasemmalla vapautusalue ja kori siellä pikkusen suojattujana metsän keskellä. Suurin osa heittää tätä väylää rystyllä. Riittää putteri tai midari, on alaspäin vievä väylä. Nyt näyttää, että joutuu vapautusalueelle, ehkä netaheitto. Siellä ollaan aika rajalla. Kyllä. Mutta sinänsä muuten turvassa, eli vapautusaluehan pelataan kuten OB, mutta ilman rangaistusta. Eli siinä jatketaan sieltä vapautusalueen rajalta. Aatu heitto seuraavana, rystyä tässäkin. Tämäkin näyttää ajautuvan tuonne väylän vasemmalle puolelle, hyvin lähelle sitä vapautusaluetta. Nyt jäi kyllä sisäpuolelle vapautusaluetta. Kyllä. Veden ylitys on noin 75 metriä, eli jonkin verran antaa haastetta kyllä sitten sekapareissa, erityisesti ikäluokissa, mutta avoimessa mennään aika luotettavasti yli. Niina heittokin ainakin hyvin lähelle vapautusalueen rajaa tuohon juuri tuon lammen penkereen takapuolelle. Nähdäänkö me? Rysty. Tämä heittue ainoa kämmen. Rysty. Ei rystyä tulossa. Vasenkätinen heittäjä. En ole ennen nähnyt vasemmalla kädellä heitettynä tätä. Näyttää sekin syövän sinne kohti vapautusaluetta, mutta jäi avoimen. Kyllä. Hienot avaukset kaikilta, eli paras heitto pelimuodossa, niin nythän parit lähtee katsomaan, että mikä heidän mielestään oli parempi heitto, ja siitä jatko. Pelimuotona siis tällä viimeisellä kierroksella oli Best Shot Max 2, mikä tarkoittaa, että 2 avausta, jos jatketaan saman parin avauksesta, niin 3. väylän avaus on sitten pakotettu sille parille, jonka avauksesta ei ole vielä jatkettu. Nämä ovat siinä kakkosringin kauemmassa päässä nämä 2 puttia. Ykkösringin reuna on noin 6 metriä tuosta eteenpäin. Näyttää hyvältä. Hieman ylhäältä ohi. Täältä nähdään, että Aatu ja Netan avaus oli tosiaankin tuolla hieman suojattuna pensaikossa. Ei ole mikään helppo putti. Luulen, että ovat taktikoineet Max 2 avauksen pelimuotoa ja ottaneet sen mukaisen putin. Seuraavalla väylällä on hieman riskiä, mitenkä avaus sujuu. Kori osuma, kyllä. Ja nyt jännätään, jäikö? Ei. Ei jäänyt. Se kuulostikin tutulta alapannan ääneltä. Sieltä hyvä. Taitaa tulla par lukema molemmille, eli 3 heitolla koriin. Kyllä. Ensimmäiset 2 väylää oli helpommasta päästä. Eli alku on suhteellisen helppo. Hyvä. Seuraavana väylä numero 3. Ensimmäinen vähän pitempi väylä, 228 metriä plus 1 metriä nousua väylän aikana. Sweet spotti tässä, jonka jälkeen käännytään hieman vasemmalle tiukempaan kuusien keskelle ja täällä oikealla kori. Ja tämän par-lukema on par 5, eli 5 heitolla olisi ihanne tulos. Heitto suunnataan yleensä oikeaan käppiin. Tässä on 2 käppiä ja keskellä puita, johon näemme kiekon juuri osuvan. Käytännössä haetaan sijoitusta siihen tuonne kuusien eteen tai parhaimmillaan hieman niiden etupuolelle. Aatun kiekko näytti menevän juuri vapautusalueelle. Kyllä. Se on sellainen melko hyvä birdien haku vaikka kiekolle tuossa vapautusalueen edessä.
Eaglen hakuun vaatii sitten pidempää avausta. Lähti sen verran korkea, että vuotaakohan oikealla. Kyllä. Tuolta voi olla aika hankala lähteä jatkamaan, mutta... Itsellähän hajosi sukaa tälle väylälle suoraan alkupaikalle. Ja tässä samalla voi sanoa kiitokset apukilpailunjohtaja Tuomas Toloselle, joka toi tyhjän päkin väylälle numero 4 ja pääsin jatkamaan, eikä tarvinnut kantaa sukaa koko kierrosta. Kyllä. Korjataan sukunimi Tolvaseksi. Tolvaseksi, oikein. Täällä lähestymisillä hieman epäonnea puista ottaa kikkiä tonne pois tuosta väylältä, mutta tuon toki tuossa, kun päästään tämän tiheimmän kuusikon läpi, niin hieman avartuu tuo väylä, että se ei ole enää niin tiukka. Mitä enemmän avauksella on vasemmalla, niin sitä vaikeampaa on heittomuotoilla, minkä saa pitkä. On mielenkiintoista muuten nähdä turkaheitto vasurina. Hän pystyy lähteä hakemaan tuonne mutkan taakse. Onnistuuko? Vähän taittoi liian aikaisin oikealla. Eli siellä on sisäkaarteessa riittää puita, missä on myös alaoksia sopivasti liian helppoja lähestymisen tiellä. Kyllä. Tästä nähdään, eli Netan ja Aatun toinen heitto on jo noin 50 metriä korista. Eli hieno kämmen Netalta, se on siellä Kymppiringin rajamailla. Sinne jonnekin sammalten Se jäi vajaaksi noin 10 metriä. Kyllä. Täältä katsottuna korin oikealla puolella. Aatukin lähtee heittämään kämmentä lähärinä. Putteri, jos oikein katsoin, niin kädessä. Ja se on, kuten näette, metrissä sweet spot, bullseye. Kipon alle on kiva kaveri, se ei jätä puttaamista. Totta. Tästä nähdään, jos vuotaa liian aikaisin, kakkosheitto oikealle. Sieltä on vaikea lähestyä. Kyllä. Siinä mielessä toinen heitto on sopivampana, jos heittää oikeakätisenä voimakämmenen. Vasemmalla kädellä en tiedä minkälaisella pääsisi kakkosheitolla korille. Siellä jää vielä pitkät putit, mutta toisaalta Turkkainenkin osoitti tuossa ykkösväylällä, että putti oli ihan kunnossa, niin uskoisin, että tämä tulee menemään sisään. Kyllä. Kyllä. Hieno putti taas Turkalta. Hän saa näyttämään tämän puttaamisen helpolta. Onko se niin helppoa, Matti? Kyllä se hyvänä päivänä on, mutta kumma kyllä se menee korvien väliin todella helposti. Sitten kun ei suju, niin ei suju ollenkaan. Hyvä. Sitten vähän metsäisempien väylien jälkeen väylä numero 4. Tämä avataan täältä metsän keskeltä noin 30 metriä sitten tähän avonaiseen kohtaan. Auttia oikealla, vasemmalla, korin takana, nousumetrejä 6 ja kokonaismitta väylällä 141 metriä ja par 4. Tämä väylä on todella hyvällä ja pitkällä avauksella hyvinkin iigletettävissä, ainakin avoimessa luokassa, mutta birdien pelaamiseksi perusheitto puoleen väliin väylä on varsin riittävä, kunhan best shot muodossa vaan lähestymisheitto sitten onnistuu. Tuossa hyvin nähtiin, että Netta avasi hyvin, niin sieltä todennäköisesti Netaheitolta jatketaan tällä väylällä. Niinalla myös erittäin hyvän näköinen avaus tuonne avoimelle. Tuolta vasemmalta on helppo jatkaa. Siinä tulee korille selkeä sekä kämmen että rystylähestymislinja. Toki haastetta tuo, että auttilinja on siellä Kymppiringin lähellä, eli pienen kukkulan päällä, eli ei saa lähteä kiekko rollaamaan kuitenkaan lähestymisissä. Korin lähellä tiiltä katsottuna out on noin 7 metriä oikealla alas viettävä rinne ja korin takana ehkä noin 10 metriä, 90 metriä ja sielläkin on alaspäin viettävä rinne.
Kyllä. Tässä nähtiin, Turkka käyttää tuota etäisyyskameraa, eli pelaajat hyvin usein käyttää kierroksella tuota mittaria apuna, kun arvioivat, että millaista heittoa lähtevät lähestymään tuonne korille. Lähestymisheittona putteri tai midari tämmöisenä hyvin lättinä toimii äärimmäisen hyvin ja se yleensä pysähtyy Korin alle. Kyllä. Piikkikämmen on toinen, mutta se täytyy jättää varmasti sitten korin vasemmalle puolelle, muuten ollaan todella äkkiä autissa. Ja aatuheitto viettää tonne vasemmalle korista ja lentää pitkäksi auttiin. Eli juuri minkä sanottiinkin, että kori sijaitsee tuossa pienen mäennyppylän päällä, niin heitto menee helposti pitkäksi. Siinä Aatu selvästi yritti heittoa sisään. Toki. Edellinen pari oli niin lähellä. Joo, netan avaus oli siinä, tai lähestyminen siinä metrissä, niin toki pitää muistaa, että best shotti pelimuoto, niin riittää, että toinen pareista onnistuu, niin toinen voi lähteä jo yrittämään sisään niin sanotusti. Siinä oli äärimmäisen hyvä vasemman käden Aiser. Sai asettumaan, mutta heitto hyvä. Niin, heitto hyvä, mutta kiekko nousi juurikin pystyyn ja taas näemme tämän korin sijainnin vaikeuden, minkä se tuottaa. Kyllä. Sama pätee oikean käden kämmenellekin, että jos se tuon rinteen yli menee hiemankin, niin kyllä se maanvetovoima sitä alamäkeä pitkin sitten pyöräyttää monesti se auttiin. Sieltä taas Turkalta todella hieno putti sisään. Ja luotettava. Kyllä. Hieno. Toivottavasti pysyy yhtä hyvässä kunnossa koko kierroksen ajan Turkan putti. Ilo seurata. Väylä 5, 226 metriä plus 4 metriä nousua. Täysin avoin väylä. Täällä hazardialueet tulee noin 110 metrissä ja 187 metrissä. Hazardihan on, että jos kiekko sijoittuu hazardille, niin jatketaan hazardilta ja väylätulokseen lisätään +1. Netan avaus valitettavasti lentää tuohon oikean puolen pensaaseen ja jää OP-alueelle. Valitettavaa. Kyllä. Tässä meillä on best 2 maksot tilanne sellainen, että itse asiassa parempi olisi, jos pystyy jatkamaan Aatun heitolta. Avaus ei toki ole helppo, kun ensimmäinen heitto on mennyt autti. Totta. Jos nyt olisi päättäneet jatkaa netan heitolta, niin seuraavan väylä numero 6 avaus olisi ollut pakotettu Aatun avaus. Jos pitää oikein, mitä tässä ollaan seurattu, niin tällä väylällä pelkästään Turkalla on avaus. Kyllä. Hienosti keskelle väylää. Varma avaus siitä. Ja kuten huomaatte, niin pelkästään Turkan avaus nähtiin tähän. Eli tällöin toinen pareista ei avaa ollenkaan. Tämä tuo pienen taktikoinnin mahdollisuuden tähän kierroksen ajalle. Eli jos molempien avaukset on hyviä, niin silloin voidaan valita kumpi tahansa kiekoista ja välttää tällä sitten se pakotettu yhden heiton avaus sinne seuraavalle väylälle. Juuri näin. Tässä äskeisessäkin kuvassa heittäjän oikealla puolella näkynyt hazardi on noin 110 metrissä ja tässä vajaana siitäkin varmalla heitolla on par-viitoselle birdie erittäin hyvinkin pelattavissa. Eaglen heittämiseksi avauksen olisi hyvä olla hazardin paremmalla puolella, jolloin jatkoheiton pääsee heittämään tasaiselta. Kyllä. Emmekös me tällä kierroksella muuten nähneet tälle väylälle Eaglen? Kyllä nähtiin. Siellä meidän pronssimitalistit itse asiassa ottivat Eaglen. Kyllä. Ja Eagle on siis 2 heittoa alle ihannetuloksen. Ja siis täältäkin asti hyvällä heitolla pystyy tuonne golfgreenille pelaamaan. Golfgreenit täällä eivät ole auttia. Eli tuossa Aatu heitto ajautui tuohon hazardialueelle, niin netaheitosta vielä lähestyminen. Tässä on sellainen mukava haaste, että mitä lähemmäksi koria menet, mutta jäät tänne alarinteelle, niin sitä huonommin näet korin. Eli Kyllä. Jos jäät parikymmentä metriä taaksepäin, niin kori näkyy. Siellä tästä hyvänä esimerkkinä, niin tähän kameraankin näkyy vaan keltainen yläpanta. Täällä Aatu heitto ja hieno heitto. Ja varmasti 2 metrin niinalla lähestyminen. Eli Turkka voi jälleen lähteä yrittämään sisään
Lähellä. Lähellä oli. Tässä vaiheessa pelaajia varmaan vielä hymyilyttää. Nyt on 5 väylää pelattu. Lämpötila tuona päivänä oli 25 astetta ja varsin lämmintä näin niin kuin alkukesän lämpöihin verrattuna. Että, niin. Täällä putataan juuri niin kuin avoimen kärjen tulee putatakin. Eli kiekot löytää luotettavasti kori. Kyllä. Ja siinä Niinan tyylinäytettä. Eli pysyy putti tatsi kunnossa, kun välillä annetaan Niinankin putata. Hyvä. Väylä 6, par 3. Täällä avaus heitetään tommoseen metsäränniin ja kori on plus 4 metriä tiipaikalta. 102 metriä tällä väylällä pituutta. Avaushan on todella tiukka. Tuossa on portti, mikä on noin 4 metriä leveä. Katsotaan, osuuko meidän kärkiparit nyt tähän porttiin. Neta-avaus ainakin näytti täydelliseltä. Se on noin vähän reilu 10, ehkä 15 metriä korista koririnteen päällä. Joo, Aatu teki tämä helpon virhe, eli lähti hakemaan liian ahnasti vasemmalta, mutta onneksi Netalla oli jo alla erittäin hyvä avaus. Se jäi hyvin haastavaan paikkaan. Vasen reuna on todella synkä. Ehkä kämmen pelastuksella voisi vielä kämmen antsa tuosta korille, niin tässä onneksi molemmat pareista sai avata ja turka-avaus näytti itse asiassa menevän sinne kymppiringin laitamille, ellei osunut nyt siihen suojaavaan puuhun tuolla korin lähellä. Nämä puuripästössä keskellä stoppaa hyvin rystyavaukset. Korille päästäkseen käytännössä avauksen tulee olla kämmen antsa. Kyllä. Neta-avaus oli hyvinkin täällä reilu 10-metrinen. Näemme tämän haastavan korin sijoituspaikan tuohon ylärinteeseen, mutta ei se kaukana ollut. Aivan yhtä lähellä. Sanoin, että oli hieman lähempänäkin. Kyllä. Se oli korin takalaita. Yläpanta. No mieluummin yläpanta kuin alapanta. Kuulostaa aina kivemmalta tuolla metsässä. Kyllä. Ihannet tulokset molemmille pareille tältä väylältä tulossa. Nyt on sen verran lähellä nuo putit tässä, että +3, eli siis 3 heittoa tälle väylälle. Seuraavana väylä numero 7. Yksinkertainen 83 metriä. Kori näkyy heti tiiltä. Täällä hieman matalat heitot voi jäädä näihin suojaaviin koivuihin, mutta muuten suoraa midari kautta putteriheittoa tullaan avoimen kärjeltä todennäköisesti tähän väylään näkemään. Ja neta-heitto näyttää laskeutuvan siihen 2 metriin, eli tuosta voi jo sanoa, että helppoa birdietä tulossa. Ja tässä vaiheessahan meidän kärkikaksikolla on 2 heiton ero, eli siellä väylällä 4 saatiin 1 heitto lisää eroa näiden kärkiparien välille, mutta voisin sanoa, että tässä vaiheessa ei kuitenkaan voi vielä kärkipari huokasta helpotuksesta, eli nämähän on nyt näitä helpoimpia väyliä statistiikkojenkin puolesta, että siellä vaikeimmat väylät on vasta tulossa edessä päin. Niinankin avaus hienosti siellä melkein bullseye, eli 3 metriä korista. Tämä oli tärkeää, sillä Turkka avasi 2 heittoa peräkkäin. Heillä ei ollut 2 heittoa käytettävässä. Tähän kameran mikkiin hyvin kuullaan tuo tuulen kohina, eli pieni mietotuuli oli koko finaalikierroksen ajan. Ei käytännössä näillä alkupääväylillä vaikuttanut peliin, mutta siellä myöhemmillä väylillä, ainakin niillä pareilla, mitä minä seurasin, niin olikin vaikuttamassa.
Väylä 8, 125 metriä, par 3 ja heitetään hieman alamäkeen. Tässä rotkon ylitys. Tuolla kasvaa pajuja, mutta ne on nyt saatu aika hyvin leikattua talkoolaisten voimin kuntoon. Ja tässä tosiaankin on pakotettu avaus Aatulla, eli he on 2 edellistä väylää jatkaneet Netan avauksista, niin nyt nähdään tältä kärkiparilta vain Aatu-avaus, joka nyt näyttää menevän sinne kymppiringin tienoille vastapuolelle. Nähtiin pikkusen, kun kiekko siellä pomppasi tuolta vastarinteestä. Tuulen suunta tällä väylällä on se suoraan myötäinen. Se jäi noin 25 metriin ylämäkeä. Sieltä on turvallista hakea birdiä. Kyllä. Turka-avaus näyttää vähän vuotavan tuonne oikealle metsään, että ei ihan catch-kamera saanut laskeutumispaikkaa tuosta näkyville, mutta täällä Niina heitosta oli mukavampi jatkaa, eli lähempänä koria. Niin tämä valinta jättää heille seuraavalle väylälle pelkästään turkan avauksen. Kyllä, hienosti alle. Harmittavasti tästä toi väyläyhtiö kävi kaatamassa tuosta noita isoja puita, niin väylän luonne hieman muuttui avoimeksi väyläksi. Että alkuperäinen suunnitelmahan taisi olla tälle väylälle, että se olisi heitetty semmoiseen pikkuisen suojattuun metsäaukkoon, eikö näin? Kyllä, siinä voimalinjojen suoja-aluetta laajennettiin, siinä toi oikean puolen metsä oli huomattavasti lähempänä. Paljon haastavampi olisi ollut heittää. Ja näillä mennään, mitä on annettu, ja rataa kehitetään pikkuhiljaa. Kyllä. Neta ja Aatu väylätulos tältä väylältä oli ihannetulos, eli 3 heittoa, ja Turkka ja Niina samoin ihannetulos 3 heittoa, eli ei eroja tällä väylällä. Ja etuysin viimeisenä väylänä, väylä numero 9, on par 3, 133 metriä, tiukka avaus tuosta puitten välistä, ja sitten tänne avoimelle laskeutuvasta 33 metriä. Laskua tästä tiipaikalta korille tulee 13 metriä. Tässä nähtiin hyvä varma avaus, mutta valitettavasti kiekkovalinta oli liian vakaa tai sitten heittona liian korkea. Eikös meillä Niina ja Turkan suhteen on muuten tilanne, että meillä lähtee vain Turkan avaus taas tälle väylälle? Näin se on. Eli saamme 1 avauksen, ja tämä on hyvin haastava väylä, erityisesti jos joudut oikealle metsään. Ja tässä pelataan varmaa avausta puoleen väliin väylää. Se olisi kyllä ilman osumaa päätynyt tuonne metsään. Kyllä. Turkka lähti hakemaan semmoista varmaa heittoa tuolta väylän vasemmalta puolelta, mutta siinä oli taas tommoinen suojaava kuusi pystyssä, niin ei päässyt sieltä lähestymään greeniä sen enempää. Tässä saa heittoa liidättää antsassa hyvinkin pitkälle. Se näyttää siltä, että päätyy Kyllä, se on ringillä. Kyllä, hieno lähestyminen. Helpottaa kakkosheittäjä heittovalintaa, kun tietää jo, että ensimmäinen onnistuu, niin se on aina pieni kivi pois sydämeltä. Tämä painaa hieman liian aikaisin oikealle. Ringissä sekin. Kyllä. Täältä avaukselta mitta on ollut riittävän hyvä, että vaikka ollaan metsässä, niin paarin ottaminen ei ole mikään haaste. Kyllä. Kipon alle. Taas kerran meidän kaverimme. Siinä haettiin sisään, kuten kuullaan. Hienot kämmenet. Ja Turkka osoittaa taas, että kyllä se putti on kunnossa. Ja kärkikolmikko otti tuolle väylälle numero 9 kaikki 3 heittoa, eli ihannetuloksella. Ja takaisin ensimmäinen väylä numero 10, par 3, plus 5 metriä tiipaikalta nousua ja 77 metriä tällä väylällä pituutta. Rystyväylä, hieman ylämäkeen ja oikealla kunnon mörriä. Siinä avaus vuotaa hieman vasemmalle, missä on muutama irtopuu, ja ne kyllä ottaa koppeja.
tässäkin vuotaa vasemmalle, mutta ottaa oikealle kopsun. Täällä nähdään hyvin kätskämistä tarkemmin, eli jääväylälle. Kyllä. Ja heille itse asiassa on parempi seuraava väylä ajatellen, että Aatun avaus valitaan. Kyllä Niinan avaus näyttää menevän hieman pitemmälle. Ei, sielläkin puuosuma lopussa. Koppipuut, niitä on pari, mutta ne kyllä napsii nuo kiekot tuolta alas. Jää toki tuohon pitkälle putille. Tämä näyttää... Nyt olisi ollut nähtävissä, sieltä nähdään, että tuleeko kuinka lähelle koriin. Se oli äärimmäisen hyvä avaus. Vasemman forella. Täällä nähdään, eli Netta ja Aatu valitsivat Aatu heiton jatkoheittopaikaksi. Netta pääsee nyt suht rauhassa yrittämään tuosta, että olisiko mahdollista laittaa sisään. Tässä ollaan noin kakkosringin puolenvälin hieman takana. Ja haku ei ollut kyllä ollenkaan huono. Ei. Hyvä. Tässä tuli valinta tehtyä, eli seuraavaa väylää avaa sitten vain Niina. Kyllä. Seuraavana vuorossa väylä numero 11. Moni sanoo, että Impilinnan signature-väylä. Par 5, 264 metriä, OP vasen oikea korin takana sekä tuommoinen pieni OP-saari, juurikin tässä tämä pikkuinen mänty. Hazardialuettakin löytyy, eli perin haastava väylä. Avauksia heitetään tässä tapauksessa todennäköisesti varman päälle keskelle väylää. Tämä avausta emme valitettavasti nähneet loppuun asti, mutta katsotaan minne se on asettunut. Tässä lähtee hyvin rysty oikeaa reunaa pitkin ja feidaa takaisin aivan keskelle väylää. Kyllä. Ja tässä tapauksessa kätskämikin näkee, että sinne täydelliselle sweet spottiin. Tuossa 10 metriä aiemmin on ojaa vasemmalla puolella. Sen yli on hyvä saada avaus, jottei stanssi ole huono. Ja nyt pystyy hakemaan sitten isoa mittaa, jolloin ollaankin jo Eaglea hakemassa korttiin. Kyllä. Aatu heitto keskellä väylää, siellä noin 30 metriä tuosta OP-saaresta. Siitä pystyy samanlaisella heitolla tosiaankin hakemaan sinne korille jo. Täällä Niina heitto jäi just tähän ojalle, mistä sinä aikaisemmin puhuit. On hieman ojan tällä puolella. Ojassa on vettä, mutta tämä ei ole OP-oja. Paikalliset kutsuvat pappaojaksi. Se on sopivan mittainen juuri tällaiselle ikäluokkaan päässeelle heittäjille. Se oikein imee niitä avauksia. Kyllä. Tässä nähdään, miten tuota etäisyysmittaria käytetään apuna. Eli Aatu mittailee siellä, että onko hänellä mahdollisuuksia päästä korille. Netta heittää ensin tämmöisen varmistusheiton, että siinä Aatu voi suoraan lähteä hakemaan korille. Eli siellä on kuitenkin riskisät tuolla korin lähellä, että siellä on autit lähellä. Näin juuri. Ja autit kulkevat tuommoisen alarinteen alapuolelle, eli sieltäkin joutuu ringin reunalta puttaamaan rangaistuksen kerran. Tästä nähdään, miten helposti se menee tuonne auttiin, mutta nyt jäätiin sisäpuolelle noin metri, että siitä on hyvä tehdä vielä jatkoheitot. Hieman vajaa oli tämä haku, mutta kyllä siinä best shot -muodolla kun haetaan, niin Eagle on äärimmäisen hyvin kortissa. Kyllä. Siellä jäi sinne noin 10 ringin reunamille. Saa nähdä, lähteekö Turkka hakemaan lähemmäs vielä. Haasteen tässä luo lisäksi vielä se, että korialusta on green, jolla se on todella kova. Kyllä. Kuten tuostakin nähdään, niin kiekko jos nousee pystyyn, niin se helposti rullaa tuosta ja sitten voidaan vilkutella, että hei hei. Nyt nähdään minkälaisia puttietäisyyksiä. Kakkosringistä haetaan Eagleä. Nyt peukut pystyyn. Netalla on ollut hyviä hakuja, niin joskus tämä menisi sisään. Alarauta taas. Muutama sentti. Tässä oli myötätuuli, joka todennäköisesti hieman painoi sitä puttia alaspäin. Kyllä. Tästä lähtee sitten birdie-putti. Ja varmasti siellä.
Ja molemmat, tai itse asiassa koko kärkikolmikko otti täältä Signature-väylältä birdiet, eli väylä 12. Kori ei näy tähän tiipaikalle, pituutta 88 metriä, nousua 2 metriä, kori sijoittuu tänne puitten taakse hieman suojaan. Todennäköistä on nähdä korkeita hyssejä tuonne korille. Pitääkö paikkansa, Matti? Kyllä pitää. Tässä täytyy varoa, ettei mene pitkäksi eikä varsinkaan oikaise liian aikaisin. Siinä mentiin rystyavauksella hieman pitkäksi tuonne suoran päähän. Siinä on useampi puurivistä edessä. Tässä haetaan varman päälle pensaiden yli, mutta jääkö liian lyhyeksi? Se jää sinne puitten taakse noin 15 metriä. Sieltä voi olla jokin oksa-aukko, mistä nakella. Se neta-avaus näyttää, jos ei vaan jäi hieman tuosta vasemmalta vajaaksi. Tämä on tarkoituksella pidetty todella tiheänä tuo pensaikko, jotta tässä väylällä olisi haastetta. Kyllä. Ja siinä ei tosiaankaan Aatu taas voinut avata, eli netan avauksesta on jatkettava. Tässä ollaan kakkosringissä ja putti on nostolla. Kyllä. Netta pääsee taas yrittämään. Tällä hetkellähän kärjellä on 1 heitto eroa, eli siellä Turkka ja Niina otti väylällä numero 10 yhdellä heitolla kiinni kärkiparia, niin ja tässä nähdään, miten haastavaa sieltä on. Puttia laittaa, joudutaan turvautumaan kämmeneen vasemman käden heittäjä. Ja oikean käden heittäjällekin haastava. Kyllä. Otamme siis molemmilta ihannetuloksen, eli paarin kortti. Väylä numero 13. Ollaan taas takaisin täällä vanhan golfradan alustalla. Tässä 130 metriä. Oikeita kannattaa välttää, siellä on tiheätä ja laskeutumista tiiltä korille tulee 6 metriä. Par 3. Tämä näyttää nyt ohitti tuon oikean puolen pensaan tuossa ojalla. Ja nähdäänkin täältä tämä loppulento. Jää tuohon väylän oikealle puolelle, on sitä mahdollista jatkaa. Tämä vuotaa vasemmalle, ellei kiekossa löydy vakautta. Ei löydy riittävästi. Vasemman puolen metsä on anteeksi antavainen ja sinne voi viedä avauksen. Kummaltakin kiekolta on par pelattavissa. Kyllä. Tämä on todella miellyttävä väylä avata. Ja tässä nähdään sellainen heitto, mitä väylälle kuuluu heittääkin. Eli sopivasti ässäten. Kyllä. Toki isolla kädellä voidaan nähdä ihan suoraa heittoa, mikä vain liitää korille. Kyllä. Tafsotti kierroksella tällä väylällä tuli muutama lost-diskikin tuonne oikein puolen metsikköön, että en yhtään ihmettele, ettei 3 minuutissa ole sieltä kiekkoa löytynyt, että sinne kun oikein katajan juureen pääsee, niin sieltä ei näy kuin rimmiä tai hyvä jos sitäkään, niin täältä nähdään ei ole mikään herkullinen jatkopaikka nyt Turkalla ja Niinalla. Tässäkin voi olla, että taktikoitiin jatkopaikkaa, että saadaan seuraavalle väylälle 2 avausta, sillä siinä väylällä tulee olemaan kovasti painetta avausheitolle. Kyllä. Nyt jäi puttiin painetta. Olisiko tuo ollut noin alle 10? Siinä oli tupsu suoraan jalan alla, eli ehkä 9 metriä 90 senttiä. Hienosti huomattu tuo tupsu muuten. Eli täällä oli kymppiringit merkattu tämmöisillä tupsuilla, eli siitä tunnistaa, milloin pelaajat on siellä niin sanotusti ringin sisällä ja milloin ulkopuolella. Nyt jäi kummaltakin parilta putit lunastamatta. Mitäs tämä nyt tarkoitti sitten tämän väylän tulosten osalta? Tässä saatiin toiselle pelaajalle poki ja toiselle pelaajalle paari. Tämä väylä pelasi 3,1, eli aivan hieman yli paarin. Väylä 14. Jatketaan täällä avauksilla metsän sisältä, mutta sitten loppuväylä onkin avointa. Par 4, 176 metriä. Ja käytännössä ollaan siis -2 metriä tiiltä tulee laskua. Väylä pelasi tänään par-tulokseen, eli huomataan ero taffi- ja bestshottikierrosten välillä.
Eikö tämä Taffissa ollut hieman vaikeammin pelattava? Taffissa heitettiin 1,4 heittoa yli paarin. Tässä luodaan avaukselle todella paljon painetta. Käpit ovat kohtuu isot, niihin täytyy osua, mutta autit ovat kuitenkin aika lähellä vasemmalla ja oikealla. Kyllä. Siinä liittää hyvin annukkaan laitettu avaus sinne väylän oikeaan reunaan. Ja tässä pelataan tätä oikean puolen käppeä, joka näyttää videolla isommalta, mutta se on itse asiassa huomattavasti pienempi kuin tuo vasemman puolen käppä. Ja tässä hienosti jäi sinne noin 2 metriä OP-kepeistä sisälle. Nähtiin, että Niina vähän hätäili tuossa, että mahtaako jäädä sisälle, mutta hyvin jäi. Kova nurmi tässäkin, helposti skippailee autti. Mitäs sinä tykkäät availla tämmöisiä väyliä, missä on vasemmalla ja oikealla valkoisia keppejä? Miltä sellainen tuntuu, kun istuu tai seisoo tiillä? Yleensä siinä vaiheessa jännitys pikkusen kohoaa ja kävin toukokuussa pelaamassa tätä rataa, niin muistan heittäneeni noihin keskipuihin. Se on aika yleinen reaktio. Siinä kippasi. Tässä Netalla valitettavasti lähti hakemaan korille tonne niemen kärkeen, mutta siellä olikin alivakaata kiekkoa tai sitten vastatuuli teki tepposet tuossa heitolla. Tässä on korin eduspuolella on autin puolella vettä. Sinällään se vesi ei merkkaa muuten kuin, että se imee siellä kiekkoja, koska se on autin puolella. Ja tässä on, jos se vain tulee riittävän ajoissa alas, niin hyvä heitto, mutta saatoi vuotaa tuonne. Kävikö sisällä? Voivatko jatkaa tuolta niin kuin? Kyllä kävi sisällä, selkeästi kävi, mutta kyllä tältä etäisyydeltä on 50 metriä matkaa suurin piirtein, niin täytyy päästä inbounds ja putille. Harmittava alarauta. Nyt jos olisi Netta ja Aatu laittanut kaikki nämä heidän alarautaputit sisään tai pitkät lähestymiset, niin tulos voisi olla hyvinkin erilainen. Tällä hetkellä kuitenkin heidän eroa on 2 heittoa, mitä ei voi sanoa tällä radalla turvalliseksi eroksi vielä. Ei voi, tässä loppua kohti väylät vaikeutuu. Frisbeegolf on ihana jossittelulaji. Kyllä. Toivottavasti joo, jäi sisälle. Ja tästä voi päätellä, että se edellinen parin heitto päätyy auttiin tuonne takapusikaan. Kyllä. Hienot haut molemmilta. Ei valitettavasti tuottanut sitä toivottua lopputulosta. Paluu putti sisään hyvin varmasti Turkalta. Toki noin 3-4 metristä niin voi olettaakin, että avoimen kärjellä niin ei tuota vaikeuksia. Väylä 15, paikallisten Leppäkujalla tuntema väylä. 174 metriä, Mando oikealla. Pitää suorittaa siis vasemmalta puolelta tuota nuolella merkittyä valkoista koivua. Ja par 4, ei mikään helppo väylä. Äärimmäisen tärkeät avaukset. Ja tämä avaus. Sieltä tullaan. Näyttää täydelliseltä. Ja siinä suoritettiin Mando oikein ja ollaan hyvin lähellä birdie-paikkaa. Kyllä. Aatu lähti rohkeasti hakemaan vielä pidemmälle. Osuu Mando puuhun. Ja tippui alas. Valkoista lippua. Eli Mando-puuhan muodostaa yhdessä Mando-merkinnän kanssa niin sanotun Mando-linjan. Jos kiekko ylittää sen suunnasta tai toisesta, niin tälläkin väylällä on drop zone määritelty sitten, mistä seuraavaa heittoa lähdetään heittämään. Mutta kyllä, drop zone on hyvin lähellä Mandoa sen vasemmalla puolella. Tässä painettiin jo sitten tuonne väylää pitkin, mutta tämäkin vuotaa liian aikaisin oikealle. Mutta sieltä on todennäköisesti pelattavissa korille. Kyllä. Hienot avaukset meidän kärkikortilta, että kaikki jäi sisälle ja kukaan ei jäänyt Leppäkujaan, koska niitäkin avauksia tuli nähtyä tuossa viikonlopun aikana, että sieltä jouduttiin jatkamaan tuon Leppäkujan auttirajalta. Näinpä.
Ja päästiin avaamaan reilut avauksetkin, että jos siinä ensimmäinen avaus jää auttiin, niin toinen avaaja joutuu todennäköisesti heittämään taivashyssää mantosta vajaaksi. Kyllä. Tässä näkyy, että heitto vuotaa todella helposti ohi väylältä, kuja ei ole leveä. Sieltä haetaan taivaalta kämmenellä nätisti korille. Kyllä. Siinä oli ihan niin kuin puita ei olisi ollut olemassakaan. Helpolle nostolle. Sieltä voi nyt yrittää ajaa sisälle. Puujumalat oli puolella. Sitä ne minulla ei ainakaan ollut tuolla Pestsot-päivänä. Niina heitto jää selkeästi tänne kauemmas kuin turkaheitto, niin siinä oli turkka jo nostolla, niin helppoa pirkkoa luvassa. Itse asiassa molemmille meidän kärkipareille taitaa olla luvassa. Kyllä. Yes. Hienot putit siitä Aatulta ja Turkalla ja Niinalla taitaa ollakin vaan nostohommia. Sieltä. Väylä 16, par 3, 112 metriä. Avataan taas täältä metsän keskeltä. Tässä tulee autti, miksi saarekkeeksi tai muuksi. Nyt sanoisi, tämä oja on auttia. Ja täällä korin lähellä on vasemmalla hazardit, jotka estää niitä kaikkein pahimpia kämmehakuja kautta antsahakuja tuolta metsän keskeltä. Kämmen on tähän ihan oikea heitto, mutta tämä kämmen ei ollut oikein suoritettu. Jäi matalaksi Aatulla, että näkee harmituksen hänen ilmeestään, että ei ollut ihan sitä, mitä hän lähti hakemaan. Tämä kämmen rysty näyttää ihan hyvältä, mutta on sen verran vakaa kiekko, että pysyyköhän vielä sisällä. Harmittavasti jäi auttiin. Eli molemmille kärkipelaajille avaukset tässä jäi tonne autin puolelle, tarkoittaa +1 tulokseen. Saa nähdä, mitä tarkoittaa kokonaistuloksen osalta. Onko siellä meidän kolmospari jatkanut kirjaa? Tässä oli kyllä kummalla vain parilla sauma iskeä, mutta avauksia oli vain 1 per pari. Kyllä. Erityisesti tällä Imperial radalla Best Shot Max 2 pelimuoto on haastava, sillä tällaisia tiukkoja avauksia tällä riittää. Kyllä. Täältä nähdään sitten Turka ja Niinan lähestymiset täältä auttirajalta. Nyt näyttää hyvältä. Ei ihan riittänyt mitta, mutta linja oli loistava. Niina pääsee hakemaan nyt. Hieman takaa ohi. Äärimmäisen hyvä haku. Siinä ei korkeutta puuttunut. Ja tästä hyvin nähdään uusinnasta, että metri meni korista ohi, mutta näytti tuolta toisesta suunnasta kuvattuna, että olisi ollut lähempänäkin. Kirjaamme siis molemmille kärkipareille pokin kortti. Kyllä, ja kun kyselin tuossa aikaisemmin, että miten se kolmospari on heittänyt, niin hekin ovat ottaneet tästä pokin tältä väylältä. Eli mahdollisuus olisi ollut nousta, mutta siis nousua ei tehty sieltä kolmosparista. Väylä 17 päästään avoimelle heittämään. Väylä mitta 183 metriä +3 metriä. Siellä kori edessä on hazardialue, joka pikkusen haastaa sitten näissä lähestymisissä meidän kärkikortin pelaajia. Hazardi on tämä koko kumpu punaisien keppien mukaan, eli ei pelkästään tuo pohjalla oleva hiekka. Ja oikealta vasemmalle vastatuuleen heitetään. Kyllä. Tässä vaiheessa on hot round, eli kuuma kierros meidän kolmansena olevalla Emilialla ja Pekalla. He on tällä hetkellä -8 tuloksessa. Meidän kärkipari Netta ja Aatu on -6 tuloksessa tällä hetkellä ja siellä Turkka ja Niina on -5 tuloksessa. Tässä tuli avaus hyvin tänne mäen pohjalle, kun pääsen, niin siinä on noin 80 metrinen enää korille. Ja kori on sijoitettu vain pari metriä hazardin taakse, eli siinä saa olla hyvin tatsia, koska sieltä sitten lähtee erinen taas viettämään tuonne taaksepäin, ja joka sitten vie helposti lähestymisheitot pitkäksi korista. Kyllä. Hienosti meidän kärkiparit on kaikki sisällä tähän mennessä. Vielä nähdään turkaheitto. Katsotaan, meneekö samoille mitoille kuin Aatulla. Hyvin vahvalla pystyllä, kämmenellä tai rollerilla, niin tässä voi päästä
tuonne pikkasen vastarinteen puolellekin, joka vähentää lähestymisheitolta painetta. Kyllä. Mutta nyt heitetään sieltä noin, tämä on todennäköisesti noin 90 metriä tämä lähestymisheitto. Nyt näyttää vaaralliselta. Tässä nähdään, miten lähellä Kyllä. hasardi on ja miten loistava tämä heitto oli. Kyllä, se jäi siihen. Nyt haetaan iiglejä. Aika epätodennäköinen. Kappas, 2 sinistä kiekkoa vierekkäin. Niistä voi valita ihan oman mielensä mukaan, kummalta jatkaa. Täältä oikealta puolelta on asteen helpompi lähestyä. Tämäkin taisi pompata suoraan vielä sisälle. Joo, laskeutui hazardiin, mutta otti sieltä pomput ja oli liputtamassa tuolla ylhäällä, niin jäi sisälle kyllä. Aivan mahtavaa. Sieltä haetaan sisään, mutta ei pomppu ihan riittänyt. Tässä oli hauska kuulla, kun kärkipareista sanottiin, että jäi tuohon bullseye'n reunolle noi Neta ja Aatu heitot, niin se oli hyvä nähdä, että Turkka laittoi sitten sinne kipon alle taas kerran. Kipon alle, kiva kaveri. Siinä kuvaa, miten lähellä ollaan. Ja 4 heittoa todella lähellä korjaa. Nämä oli loistavia lähestymisheittoja. Kyllä. Ja tässä nähdään Netan tyylisuoritus putille ja tästä meidän kärkiparit otti molemmat birdien eli 1 alle ihannetuloksen. Tässä samalla otettiin eroa Emilian ja Pekkaan. Heille tuli valitettavasti pokikortti. Kyllä. Väylä 18, viimeinen väylä, 92 metriä, tuplamandot näkyy heti tästä tiiltä. Kori sijoittuu sitten tuonne aika lähelle auttirajaa täällä oikealla. Ja meidän kärkiparihan on tässä vaiheessa 2 heiton ero, eli tarkoittaisi, että Netan ja Aatun avaus pitäisi päätyä auttiin, eikä lähelle koria ainakaan. Että Turkalla ja Niinalla olisi mahdollisuuksia tasoittaa peliä ja lähteä vielä sudaroimaan. Tässä tämä käytävä ahistaa todella paljon ja kämmeneen pitää laittaa hurjasti kulmaan, jotta sen saa taittamaan. Että se kääntää juuri. Netan avaus on sisällä, mikä käytännössä tarkoittaa, että Turkan ja Niinan pitäisi heittää sisään. Näinpä. Siellä holaria haetaan ja tässä nyt voidaan hakea mitä vain. Kyllä. Mutta taivaalle laitettu kämmen on todella hyvä tässä, kunhan se vaan käyttää riittävästi vasemmalle ja tämä ei käyttänyt. Kyllä. Toki Aatu pystyi tuossa tilanteessa hakemaan, koska Netan heitto oli turvallisesti sisällä. Ja nähdään, että sieltä painuu auttiin valitettavasti tämä avaus. Katsotaan vielä Niinan suoritus. Tämä näyttää myös perushyssän vaikeuden. Kyllä. Tuo heitto oli sisällä noin metrin. Normaalisti tämä väylä pelataan saarena, mutta tässä pelataan tällainen indoor-kuja. Kyllä. Nyt saa nähdä, seiftataanko juureen. Ei, kyllä siinä haettiin ihan oikein sisään. Vielä sisään, kyllä. Mestarit näyttää mallia. Turkka ja Niina päätti jatkaa täältä Turkan heitolta, eli auttirajalta, mistä tuo kiekkomme lensi tuonne OP-alueelle. Ja sieltä tuli siis OP3 Turkalla ja Niinalle tältä väylältä, ja Netta ja Aatu otti 3 myös tästä, eli ei eroja tällä viimeisellä väylällä. Meillä on siis uudet Suomen mestarit. Ja kauniilla heittelyllähän sieltä on otettukin hyvin varmaa tekemistä kummaltakin parilta ja tasapuolista peliä näin niin kuin sekaparimoodissa, että siellä Aatu ja Netta ja Turkka ja Niina kaikilla loistavia onnistumisia. Kyllä. Ja tähän loppuun minä luulen, että me nähdään vielä palkintojen jako ja voittajaparin haastattelu. Ja lopuksi haluan vielä kiittää meidän yhteistyökumppaneita. Ilman heitä näiden kisojen järjestäminen olisi ollut haastavaa ja lisäksi he kovasti auttoivat vielä muun muassa talkoolaisten lounas- ja eväsostoilla, että jaksettiin viikonloppu vetää läpi. Sponsoreina meillä oli Purevarm, DataEnter, Kaisanet, Varmasteel, Kainuun ammattiopisto ja Kajaanin kaupunki. Ja kiitokset vielä kerran Kaisalle. Tämä oli äärimmäisen mukavaa juontaa.
kiitokset myös Matille. Tämä oli meidän ensimmäinen juonto tällä kertaa, että toivottavasti näitäkin tulee lisää. Ja kuten tuossa kuullaan vielä meidän voittajaparinkin suulla, niin me uskomme, että tällä Impilinnan radalla tullaan jatkossakin järjestämään isompia kisoja, niin niitä odotellessa. Ja kiitos tosiaankin meidän juontajien puolesta. Me ollaan tiimi Kerrasta purkkiin. No niin, paljon onnea tuoreille Suomen mestareille Netalle ja Aatulle. Ja miltä nyt tuntuu tämän tiukan viikonlopun jälkeen? No tosi hyvältä. Meillä on se pronssi ja hopea, niin nyt vielä kulta. Niin. Joo, hyvältä tuntuu, että joka vuosi on yksi ja noustu, niin nyt saatiin sitten se ykköspaikka. Miltäs tuolla finaalikierroksella, niin tuliko missään kohti tunnetta, että olisi voinut pelata paremmin? Tuliko painetta vai saitteko pelata ihan rennosti kierroksen loppuun asti? No oli kyllä ihan koko kierros painetta jotenkin. Et ei se niinku helppoakaan ollut. Tai silleen, että sai kyllä pelata ihan täysillä koko kierroksen. Kyllä siellä niin sai painella pelata, mutta sitten meille tuli muutamia noita pakotettuja, mutta me saatiin ne sillä aika hyvin väyliin, että ei tullut siitä sitten niin iso vahinko. Hienoa. Ja annetaan vielä loppuun vapaa sana, eli saatte kertoa terveisiä tai muita ja voitte osoittaa suoraan kameralle puheenne, niin annetaan Netalle ensin vapaa sana. No ensinnäkin kiitos kisan järjestäjille ja kaikille, jotka on tätä rataa niin kuin tehnyt ja saanut järjestettyä. Että tosi hyvä rata ja varmasti tulee vielä hyviä kisoja. Joo, iso kiitos järjestäjille. Rata oli hyvässä kunnossa. Ja kanssapelaajille kanssa kiitos. Ja ehkä joskus tänne voisi jotain vielä tulla uudestaankin pelaille. Kiitos paljon Netta ja Aatu ja turvallisia kotikilometrejä. Kiitos. Kiitos. Sekapari Frisbee Golfin SM-kisat on nyt pelattu. Kiitos ja seuraavaan kertaan.